VTA Nanocarbon, nyt Euroopan patentilla suojattu, et näe niitä, mutta hengität niitä sisään. Aerosolit jäteveden puhdistamoilla sisältävät bakteereja, viruksia ja epäpuhtauksia. Ne pääsevät syvälle keuhkoihin ja aiheuttavat sairauksia. Plattenbach Water Associationissa olemme käyttäneet VTA-tuotteita yli 20 vuotta. Käytämme nyt myös uutta nanohiilijärjestelmän tuotetta lietteen rakenteen parantamiseen. Plattenbach Water Associationissa he luottavat VTA-järjestelmän ratkaisuihin. Positiivinen sivuvaikutus on, että aerosolien vaarallisista aineista suodattuu 99%. Työntekijämme arvostavat tätä suuresti, sillä työturvallisuus on meille kaikkein tärkeintä. Puhdas vesi vaatii turvalliset työolot niille, jotka työskentelevät sen parissa päivittäin. VTA. Me puhdistamme vettä.